tota kysäytetä tähän, että niinku muistatteko me ollaan alhaalla kerran hankkeen porraskäytävä, se joka kyllä palvelee tarkoitustaan, mutta että ei nyt ole mikään hirveä prame, jos tänne tullaan, niin kuin täällä kävi paljon vieraita ilman sitä, niin pohjoissuomalainen taiteilija, joka kylläkin joka oli tätä innokkaasti hankkimassa. Mä haluan näyttää teille sitten sen siitä yhden toisinnon. Se on tässä heti oikealla. Ja kun tulette tähän, niin älkää päästä olemaan. Tässähän on se sama sommittelu Kari Huhtamolla. Hän on tehnyt tämmöisen 50 teoksen sarjan näistä kolmesta työstä, josta Kaleva osti aikanaan 30. Ne oli Kalevan tämmöisiä VIP-lahjoja, että saattoi melkein sanoa, että missä tämmöinen ryhmä näkyy niin, että jaha, Kaleva kävi täällä. Että esimerkiksi kun Kaleva järjesti näyttelyitä pitkin Pohjois-Suomeen, niin siellä saattoi, jos oli joku merkittävä tapahtuma, mikä yhteydessä se oli, niin siellä oli yksi tämmöinen ryhmä ja sitten avajaisissa ilmoitettiin, että nyt nämä luovutetaan nämä työt. Ja mä olin aina ripustamassa näitä näyttelyitä ja mun täytyy sanoa, että kun nämä pelaa nämä teokset silläkin tavalla, että ei ne ole pakko olla tässä järjestyksessä. Mutta se, ne oikeasti, jos haluaa noudattaa tuota samaa ideaa kuin tuo, mikä on tuossa veistoksessa tai tuossa reliefissä, niin silloin ne kannattaa olla tässä järjestyksessä. Ja mä mietin, että miten se oikein, niin mä soitin tuohon, siinä oli pääkassanhoitajana siihen aikaan, siis tämän oven takana oli Helvi Sankreen. Niin mä sitten joskus sitten soitin sille, että hei Helvi, että voisit sä mulle nyt sanoa, että miten tässä me nämä värit meni, että missä järjestyksessä mä ripustan sen, että nämä menee nyt oikein. Niin Aaro Korkeakivi oli just käymässä siellä Helvi Sankreenin huoneessa. Ja hän oli tempas puhelimeen ja sanoi mulle, että kuulepa Kaisu, sitten kun siinä lukee, että seks, niin ne oikeassa järjestyksessä. Jonka jälkeen mä en sitten keneltä koskaan kysynyt, vaan että mä ripustin seks. Mutta tästä pois se tulee asuntoja. Niin, Kalevahan on ollut tässä pitkään, siis siitä vuodesta 66. Ja sitten se oli semmoisen 40-vuotisjakson edellisessä paikassa Kirkkokatu 11. Ja tämä oli siis tosiaan pitkäaikainen koti 20-luvun puolivälin jälkeen. Tässä näkyy pienoismalli ja siinä mielessä tämä on ollut seuralaisillekin läheinen asia, että samoihin aikoihin, kun tämä Oulun pienoismallia tehtiin, niin Kaleva tilasi sitten näitä samoilta tekijöiltä tämän vanhan Kalevan ryhmän. Siis tämä talo oli olympia vuoteen 52, että siinä vaiheessa siellä rakennettiin se 7-kerroksinen tila. Ja mielenkiintoista on, että tämä rakennus täällä, jossa on ollut painoja ja muuta, niin se on siellä sen talon sisällä vielä, että sitä koskaan sieltä purettu pois. Ja hyvin monissa tuollaisissa vanhoissa kirvoissa, sikäli kun ne ei ole katsonut, että en ole minkään arvoisia heittänyt ne pois, niin voi olla tämän henkilön näitä toimituksen ja konttorin tiloja, niin että on tämmöisiä vähän niin kuin simpukamallisia. Kivinen, se oli entinen tämmöinen kirjapainojen litografia ammattimies ja Tuhka oli sen pestannut sitten tähän assistenttiksi itselleen, niin kuin se oli oikein tosiaan ne asiat hallitseva. Ja nämä painoikin oli tämä siihen kivelle tehtiin ne kuvat ja se oli semmoinen litografia systeemi. Ja mä muistan sitten aina tämä painaja, se oli ruotsalainen, niin kuin käytti ruotsia, puhui suomeakin, mutta äidinkielinen oli ruotsi. Se oli aina sitten, kun nyskavikatto, se oli tavallaan sanoa, kun ruvettiin vääntää sitä, että nähdään mitä sieltä tulee, se oli niin kuin semmoisen lauseen, joka oli vähän niin kuin puoliksi suomea ja puoliksi ruotsia. Henkilön nimi on Aarno Liuksala. Ja hän oli semmoinen, josta näin kun Kaleva tuli täällä muutti, niin hän oli semmoisella pötterällä
ja niitä, ne ei ollut missään seinällä, ja arkkitehti oli sitä mieltä, että ei mennä tarvitse. Kyllä arkkitehti ilmasta, hän muisteli vielä tätä, että mitä tässä on ollut. Niin kuvitelkaapa nyt joku, että tässä siis tämä kirkkokatu, tämä hallituskatu, tämä on Kalevan talo, jossa on konttori ja toimitus näissä tuloissa. Tässä on jopa asuttu, se on päätoimittaja. Tämä teos on semmoinen, joka on vanhan kenraali Siilasvuon Jalmarin perikunta kerran täällä vieraillessaan lahjoittanut Kalevalle. Ja siinä lukee, että sanomalehtimiehiä ja luutnantteja. Ja Kiestinki on paikka 15.10. Ja katsokaa sitä vuotta, siitä mä en ole vuoren varma, että mitä siinä lukee, mutta 15.10. Ja täällä on puustaimet. Aleksander Noviko on tekijä. Ja hän oli semmoinen luottovanki, joka oli niin taiteellinen ja taitava, että hän pääsi kenraalin lähipiiriin ja hän teki paljon muotokuvia, että siellä jopa kävi näitä upseerien perheitäkin, joista hän teki muotokuvia. Ja saattoi olla että ehkä jostakin valokuvista, mutta että hyvin monien henkilöiden, jotka oli tuolla vaikutti tuolla Kiestingissä, niin heidän muotokuviansa sitten tuli tämän Novikovin kautta. Ja sitten tästä sen jälkeen, kun kaikki on tapahtunut sitten, siinä on kauan aikaa, niin sitä on sitten arvuteltu vaan, että mikähän se Novikovi oikeasti oli. Että esimerkiksi Jukka Nevakivi on sitä mieltä, että se oli huippuluokan vakoja, joka pääsi kenraalin lähipiiriin. Että kun se oli näin taitava piirtäjä, että ystävällinen luottavanki, että se pystyi siellä sitten tekemään hyvin tärkeitä vakoilutöitä. Monet väittävät, että ei missään tapauksessa, Arvo Alanen muistelmissaan, Arvo Alanen näkyy täällä, niin hän väittää, että ei se voinut olla vakoja. Mutta sodan jälkeen on sanottu, että kun suomalaisia delegaatioita kävi Pietarissa, niin he tapasivat sen hyvissä asemissa. Ja sehän ei ollut mitenkään tavallista, että jos joku oli sotavanki, niin se ei saattoi menettää henkensä, tai ehkä se joutui Siperiaan, eikä Pietariin hyviä asemia, tai Leningradiin hyviä asemia. Mutta tämä sitten pääsi Leningradiin hyviä asemia, tämä Aleksander Novikov. Ja tässä on sitten, niin, kun tämä tuli tämä työ, ja ehkä se on köystettykään, mutta ei siellä ollut sitten sen enempää informaatiota, ja tämä on sitten tunnisteltu, että tuo mies Ahmo tuolla takana, niin siinä on Kalevan päätoimittaja Oksanen, ja sitten se tuo, joka näkyy tuo silmät ja korvat tuolla laidassa, niin se on siis Alanne. Ja tuosta sanottiin, että se on Suontila, mutta mä en ole varma, että onko vai ei, koska mä en häntä tuntenut. Täällä on sitten Bruno Aholina, joka elämässä loppuuraa teki Kalevassa. Hän oli tuommoinen syntymäpäivätoimittaja, mutta tuo aika hän oli Kaijussa vielä. Ja tässä on kunnolonka. Että näitä on näitä sitten ollut näitä TK-miehiä tässä, joita sitten tämä ehkä huippuluokan vakoja tai sitten muuten ystävällinen neuvostovanki on ikuistanut, että tässä on kuitenkin tällainen tarina. Oma kuva, ja se on silloin sieltä Niskasen huvilasta pelastettu, niin kuin se huvila purettiin. Hyvin, mitä näin. Katsotaanko sitten vaikka erikseen kaikki. Täällä on joka tapauksessa Kaleva rupesi teettää mitaria, vaan se oikein Kalevaa tuolla täällä suhtakunnan luvulla. Tämä on siis niin semmoinen, että sitten kun joskus Petsamo luovutetaan Suomelle takaisin, niin ei tarvitse tehdä uutta. Eli sen voi tulkita semmoiseksi Suomen kartaksi, jossa siellä Suomen neidolla on kaksi käsillä. Täällä on paremmat talot, se on myös tähtipäivässä. Ja tämä taiteilija Esteri Lähde, tunnetteko semmoista?